Mä vien tän nyt kotiin tän koiran. Mä vien tän koiran nyt siis kotiin. Kaverit ottaa sitten mua tossa salella. Ja joo. Katsotaan nyt sitä. Kattokaa nyt sitä ihanaa pitää. Hani pantsukoi pom. Onko mikä toi on? Näettekö te? Onko siinä ollut? Ei ollut. Oho. Itse. Ei ollutkaan ihan. Tässä almasta pysähtelee silleen tung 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 tung. Muistassa on joku juttu. Tuolla kiroiltiin. Miksi? Joskus täällä lentäviin dinosauruksiin. Tuo raivotaan. Kiva. Mut ketä tuo raivoo? Mä en tiedä. Sit kun tuolle teetään pentui. Ja sit kun ne pennut on niin kun ne pennut on niinku tullu. Ja niin. Mä otan niistä pennuista videon. Täällä on ne pennut. Mä kerron, vai voin vaikka sitten esitellä teidät niille. Nyt siinä mä lätäkkö. Me ei kastas. Mutta hyppää itse sen yli. Sori Alma. Oho. Ovi on auki. Mä voisin viedä koiran. Hirppiö jee.